No, vision nimellä ei ole ollut varsinaisesti, että näihin on liittynyt sitten maankäytön kehityskuva, ainakin kahteen edelliseen yleiskaavaan, joka tietyllä tavalla vastaa tätä visiota, että osoittaa tämmöisen tahtotilan, mihin maankäytön kautta halutaan kaupunkia kehittää. Mutta ehkä se on ollut vähän suppeampi prosessi, jolla näitä on valmisteltu. Että tässä on tämän visiotyön kautta on kyllä tavoitettu laajempi kaupunkilaisten ja sidosryhmien joukko, mun käsittääkseni. Et en itse ole ollut aikaisempia kehityskuvia valmistelemassa, mutta niissä on ollut hieman ehkä suppeampi ote. No, se on hyvin suuri, eli nyt ikään kuin tämä esitellään päätöksentekijöille ja siinä otetaan selkeästi niin kuin kanta, mikä on se tahtotila, johon niin kuin Helsinkiä halutaan kehittää maankäytön suunnittelun ja myös liikennesuunnittelun kautta. Eli tämä on hyvin keskeinen niin kuin strateginen linjanveto, ja se on sitten se, jonka pohjalta laaditaan yleiskaavaluonnos. Eli se käynnistyy se työ heti tämän vision käsittelyn jälkeen. Eli siellä on tällaisia teemoja, kuten esimerkiksi nämä moottoritiemäisten alueiden maankäyttö, kaupunkibulevardit. Jos siihen suuntaan halutaan viedä ja ikään kuin sitä kautta löytää merkittävästi uutta rakentamismahdollisuutta, niin sitten lähdetään siihen suuntaan. Eli se edellyttää tietysti jatkosuunnittelua ja hyvin paljon työtä vielä, mutta se niin kuin suunta ja tahtotila niin kuin osoitetaan tässä. No, ehkä tuossa tuli yksi, se on tämä niin kuin urbaanin Helsingin laajentaminen. Ja siihen liittyy nämä moottoritiealueiden ottaminen rakentamiskäyttöön ja suunnittelu eri näkökulmasta kuin mitä aikaisemmin on tehty. Se on yksi tärkeä. Sitten meillä on tämä raideliikenteen verkostokaupungin ajatus, joka oli yleiskaavan lähtökohdissa. Eli tuetaan tällaista, vahvistetaan tätä ydintä, pääkeskustaa, mutta tuetaan myös näitä niin sanottuja alakeskuksia tai esikaupunkien keskuksia ja pyritään kehittämään niistä tämmöisiä omavaraisempia pikkukaupunkeja myös palvelujen suhteen, ja se tarvitsee huomattavasti lisää asuntorakentamista myös näihin ja sitten myös sen kaupunkirakenteen uudelleenmäärittelyä osittain. Ja siihen liittyy näiden alakeskusten välisten yhteyksien tukeminen myös, eli poikittaiset raideyhteydet hyvin vahvasti nousee esiin. Kolmas tällainen tärkeä kysymys on nämä isot yritysalueet, eli nämä toimitilavaltaiset alueet ja miten niihin suhtaudutaan. Eli sallitaanko se, että niitä ruvetaan muuttamaan yhä enemmässä määrin asumiskäyttöön, koska tämä asuntorakentamisen kysyntä on niin kova, vai pidetäänkö selkeästi kiinni siitä, että meillä on reservissä elinkeinoelämän näkökulmasta sijoittumispaikkoja myös tulevaisuudessa, että tavallaan kuinka korkealla se kynnys pidetään. Nämä on ehkä ne kolme tärkeintä sisällöllistä teemaa. No, se konkretisoituu yhä enemmän yleiskaavaksi, eli välittömästi ryhdytään valmistelemaan yleiskaavan luonnosta ja tavoitteena, että se olisi ensi vuonna päätettävänä. Eli siinä on jo selkeästi, osoitetaan rakentamisalueita ja ne tärkeimmät yhteydet ja tavallaan myös esimerkiksi se viheralueiden rakenne. Et on puhuttu näistä vihersormista, jotka on tämä niin kuin iso rakenne, ja sitten otetaan kantaa niihin, että miten se näkyy siinä tulevassa yleiskaavassa. No, vähän niin kuin tuossa aikaisemmin puhuin, niin ehkä yllätys oli se niin kuin aktiivisten kaupunkilaisten joukko, jotka haluavat tämmöistä urbaania kaupunkia. Et se ei ehkä ihan vastannut sitä käsitystä, mitä oli, ja että enemmän niin kuin semmoista perinteistä, vähän niin kuin väljemmin ja harvemmin rakennettua lähiökaupunkia, jos niin sanotaan, niin näin on ainakin niin kuin totuttu ajattelemaan. Ja se niin kuin tavallaan on ihan selkeästi nyt semmoinen tilaus tiiviille, urbaanille kaupungille, kaikki ne ominaisuuksineen, niin se oli ehkä yllättävää jopa, että miten voimakkaasti se on noussut esiin. Totta kai sitä keskustelua on käyty sitten sosiaalisessa mediassa ja ylipäänsä myös päätöksentekijät selkeästi on niin kuin tämmöisen urbaanin kaupungin niin kuin kannalla, ja että sitä halutaan.